Aamiainen, kalaa, leikkeleitä, juustoa, leipää, juustoa, kananmunia, pekonia ja sitten täällä on lämmintä saksalaisia frikadelleja. Hyvää huomenta Hofista. Olemme Itä-Bayerissa. Tänään lähdemme kohti Suomea. Aloitamme siis Itä-Bayerista ja sitten siirrymme pohjoiseen. Ja matkamme päättyy Travemündeen. Toisin kuin sanoin eilen, emme yöpyneetkään Regensburgista, koska tuntui, että kello on vasta 16 ja meillä olisi vaikka kuinka monta kilometriä ennen Lübeckiä, josta lähtee laiva. Ja niin me päätimme sitten lähtemään pikkusen pohjoiseen vielä. Lämpötila on nyt 16 astetta. Toisin kuin toisessa päivänä oli 20 astetta enemmän. Ihan mukava ajokeli. Meillä olisi jäljellä vielä noin alle 600 kilometriä Travemündeen. Onpa tuulimyllyjä. Välillä tankataan. Litren hinta Saksi-Anhaltissa on 1,73 €. Ennen Lübeckiä pysähdyttiin kauniseen Quedlinburgiin. Ihastuttava kaupunki. Ihmettelemme, mikä verkko tässä Lübeckin edustalla on. Näyttää sähköverkolta minun mielestä. Antti mielestä ei. Jos joku tietää, niin voi kirjoittaa kommentissa. Terveisiä Travemündestä. Tämä oli meidän seikkailun viimeinen päivä. Ensiksi mennään syömään kalaravintolaan ja sitten lähdemme laivalle. Ja siellä vietetään 2 yötä ja sitten ollaan ylihuomenna aamulla Helsingissä. Tämä oli meidän seikkailu tältä vuodelta. Miten nämä päivät nyt meni, ajopäivät eilen ja tänään Saksassa? Meni oikein mainiosti, paitsi tuossa Hamburgin luona oli ruuhka. Ja siinä ennätettiin tehdä pieni tutustuminen maaseutukaupunkiin ja tosi hienoja ristikkotaloja. Quedlinburg on kyseessä. Ihana paikka. Kiitämme kaikkia katselijoita tämänvuotisesta seikkailusta ja toivotamme hyvää jatkoa. Hei hei!